Sitten mun elämäni ensimmäinen drinkki oli Dong Hai Special. Niin tämän biisin nimi on Dong Hai Special. Saako, could you put piano a little bit up? Rakas päiväkirja. Käytiin Tiinan kanssa syömässä lauantaina kiinalaisessa. Siellä oli aivan vitun hyvän näköinen tarjoilija. Se veti meidän kans koko ajan jotain juttua, kunnes kysyi otetaanko me sieltä jotain rinkkejä. Tietenkään äiti ei saa koskaan tietää, et juotiin Dong Hai Specialit, mansikkalikäri ja spraittia ja vodkaa ihan sekasin. Huomenna meen samaan paikkaan pikkuveljen ja äitin kanssa syömään. Toivottavasti se mies ei oo töissä tai ei ainakaan palvele meitä, eikä missään nimessään flirttaile kovasti. Tai kaikkein pahin ois, jos se puhuu sitä juomasta. Tietenkään äiti ei saa koskaan tietää, et juotiin Dong Hai Specialit, mansikkaliköri ja spraittia ja vodkaa ihan sekasin. Totta kai meille tuli tarjoilemaan taas se vitun hyvän näköinen mies. Kun oltiin tilaamassa jälkkärit, se kysyi, tarvitko nää listaa? Vastasin en, jolloin se tokas. Pistetäänkö sulle taas se Dong Hai Special? Totesin, et nyt kyllä ois paikallaan friteerattu banaani. Ensi kerralla kun mennään Tiina kans kiinalaiseen, juodaan taas Dong Hai Specialiin. Mansikkaliköri ja spraittia ja vodkaa ihan sekasin. Äiti ei taaskaan tajunnut mitään, oli uppoutuneena vaan ruokalistaan. Taas pientä kivaa.